Nyt menee. Breath. Episodes. Breath. Run out. Fire. Sit with that boss. Phase 2. Play safe tai autetaan näistä sektorista tällä mennä. Stay away from lines. Breath. Nyt on taas laiset kohdalla. Näillä mennään. Run out. Stay away from lines. Vittu. Mä käytin halvan. Phase 3. Mä sinne tossa on. Oikealle. Liedäkö mä laitan. Joo. Ottakaa taas toi sykeri ylös. Nyt ollaan omissa sliceissa. Lusti vaan meillä. Sektori kohan. Varokaa, täällä on lätäkkö sitten ees. Alhaalla on taas 15 pinnaa bonustamaan. Joo, kästerit olkaa varomais. Tai lopettakaa depsibossin kästä. Nyt voi kästerit jatkaa. Läpi. Kästereen taas tuli vapaa. Sektorit kohdilla. Joo, sitä ääri. Osaanko B-säkki? Kästerit himmaa vähän taas. Täällä on tämän joku poppia. Varoitko osaako se? Monesti. Tasoissa saa jatkaa. Alakertaan sektoreissa. Läpi. Kästerit vois himmata täältä. Ei himmaa, kästerit prepsaa vaan, nipsaa vaan. Mele on edellä tällä. Okay. Meillä tulee äädit nyt vielä. Joo, on tasan nyt, kaikki hyvin, kaikki jatkaa. Kova depsi. Nyt on armas. Käyn Nalsarin salva taas. Kumpas. Breath.
Nahkis Veino. Run away. Ollaan vähän hiilisjäljäs. On muut rankku. Nyt on sektori, pohjalla pitää liikkua. Depsi seis ylhä. Joo, Depsi ylhä. Breath. No nähdellä tosia Fireä. Osa kestää joku. Tulee nopea ylös, tulee nopea ylös. Läpi. Please, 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 tuulit ylhä. Nostakaa tuulit. Ei meillä olekaan kenellä. Pova tuulit vaan pomoon kaikilta. Pomoon vaan. Joo. Voisit tulla alas. Voi tulla alas, tulla heti. Ignorehkaa äärit, ignorehkaa äärit. Ottakaa ne kutterit se. Kutterit, kutterit. No niin, nyt ollaan sektorissa, tää on fine. Pomo depsi. Yes. No niin, vittu, yes. Oliks tää vikapulli? Ei. Paskat. Otetaan vajaa pari, jos haluaa treenata.